haluaisi samanei parantamaan turistit, mut vannoma palo ei. Joka kerta pitää etsiä uutta kulta suonta. Uudet tulet puhata ja kysymyksi suolta. Kaikilla mielessä on uudet kujet, mut usein kujet pelissä on suuret tuteet. Ja joillekin ruokavalio on vaan gourmet, ryppeli, kaviari tai kanankoi veet. Pissitytön pulinaa, takakuja loppisoi ja kerjäläisen laulu kaikuu. Reissun mies on matkalla, ne ei oo kotiin kaikuu. Yöllä vaikuu ne, mut tuntee kuitenkin sen tunteen. Eli vapauden, en pysähdy kuulesta.